meillähän on tässä taas kerran terveyskioski avattu tähän maailmankylässä festivaaleilla. Ja me ollaan vedetty tämmöistä terveyskioskin kiertoa, että nyt pitkin kevättä eri puolilla Helsinkiä. Kyseessä on taustalla nämä kokoomuksen karsimissuunnitelmat, eli terveysasemia ollaan karsimassa parisen kymmentä. Helsingissä tällä hetkellä 25 terveysasemaa ja jäljelle jäisi vaan mammuttimaisen suuria 4 kappaletta. Meillä on ollut tämmöinen, missä me pistetään teltta pystyy eri puolille Helsinkiä. Sanotaan, että tämä on terveyskioski ja paikalle tulee aina aito valelääkäri. Eli parikymmentä terveyskioskia aiotaan laittaa kokonaan. Tämmönen hieno valelääkäri kyltti kaulassa. Näin. Ja sitten kerätään adressin nimi ja terveysasemien puolesta, että ei yhtään terveysasemaa lakkauttaisi tästä Helsingistä. Ja se on mennyt ihan mukavasti yleensä. Aina on joka kerta tullut, puhutaan niinku sadoista nimistä aina kun ollaan keräämässä. Eli mä en nyt osaa sanoa paljonhan meillä nyt nimiä mahtaisi olla kasassa, mutta varmaan tässä niinku joitain tuhansia aletaan hiljalleen hätyttelemään. Terveysasemien henkilökuntakin on samaa mieltä. Joo, se on ihan totta. Myöskin työhyvinvointi on näillä Helsingissä näillä pienimmillä terveysasemilla on paras. Kiitoksia. Tänne vaan kaikki paikalle. Nyt on tullut sitten tämmönen kummallinen tilanne, että Sitralta tuli postia. Oikein niinku siis kyseessähän on SKP ja Helsingin listeen terveyskioski. Nyt oikein SKP:n puheenjohtajalle oli muistaakseni osoitettu tämä kyseinen kirje Sitralta, jossa kerrottiin, että he ovat lukeneet lehdistä, että tällaista kiertuetta on järjestetty ja että he haluavat huomauttaa, että terveyskioski on heidän rekisteröimänsä tavaramerkki. Suomen itsenäisyyden juhlarahaston johtaja Antti Kivelän kirjoittamassa kirjeessä Suomen kommunistisen puolueen puheenjohtajalle Yrjö Hakaselle todetaan muun muassa seuraavaa. Käännymme puoleenne siksi, että SKP:n kiertueella käytetään terveyskioski-nimeä. Terveyskioski on Sitran rekisteröimä tavaramerkki. Nimen käyttöoikeus perustuu Sitran ja terveyskioski-nimen aputoiminimenä omistavan luontaistuote Oulun Natural Oy:n kanssa tehtyyn sopimuksiin. Se on sikälikin merkillistä, että ensinnäkinhän tästä ei ole kirjoittanut ketkään muut kuin tiedonantaja ja Eespäin lehti. On tietysti hienoa, että Sitrassa luetaan näinkin laadukkaita lehtiä, että ei pelkkään porvarimediaan luoteta, mutta sitten toinen kummallinen juttuhan tässä tietysti on se, että terveyskioski sanana sitä on käyttänyt myös Helsingin kokoomus. Puhuessaan tästä terveysasemien vähentämishankkeesta. He ovat ihan avoimesti todenneet, että he haluavat niin kuin korvata terveysasemia tämmöisillä niin kuin, kevyemmän palvelun yksiköillä, vaan mitenköhän he oikein tämä asia on ilmassa. Siis terveyskioskeilla, mitä sanaa ovat siis käyttäneet. Ja nyt tulee sitten hyvä kysymys, että mitenkä Sitra nyt yhtäkkiä on tässä meiltä vaatimassa, että meidän pitää lopettaa heidän rekisteröimänsä tavaramerkin käyttö. He siis toteavat, että tämän tavaramerkin saa käyttöönsä, kun maksaa jonkun mikähän summa se nyt ei sitten mahtaa ollakaan heille. Eli siis toisin sanoen, jos haluat käyttää terveyskioski-sanaa, niin maksa Sitralle. No, ei me tietenkään olla mitään maksamassa. Tämä on ihan absurdi kysymys. Eikö täällä Suomessa saa enää tiettyjä sanoja käyttää ilman, että niistä maksaa? Ei se kuulosta ollenkaan järkevältä. Ja koska kokoomuskaan ei ole maksanut, niin ei makseta mekään, tietenkään. On se vähän kummallista, että tässä niin kuin tässä on käynnissä tämmöinen niin kuin poliittinen debatti siitä, että onko Helsingissä terveysasemien vähentäminen tarpeen. Ja sitten kun me osallistumme tähän debattiin omalla puheenvuorollamme, eli siis tämmöisellä vähän humoristisella tyylillä, jossa kuitenkin on sitten ihan tiukka asia sisältö ja meillä on tähän ihan perusteet ja löytyy kannanotot ja näin, niin sitten eduskunnan alainen laitos lähettää meille kirjeen, että lopettakaa. Niin onhan se vähän kummallista, että kyllä se kuitenkin niin kuin haluaisi ajatella, että Suomessa demokratia, parlamentaarinen demokratia ja keskustelu nyt niin kuin käsittelyssä olevista asioista olisi jotenkin niin kuin hyvä juttu. Että sitä pitäisi päivästään tukea. Minusta se kuulostaa tosi omituiselta, että Sitra vaan lähettää tiedon, että no niin, että nyt te käytätte meidän tavaramerkkiä, lopettakaa homma. Ja siinä kirjassa muistaakseni vielä todettiin, että terveyskioski on oikein niin kuin sinänsä hyvä konsepti niin kuin kuntien palvelun uudelleenjärjestämisessä ja tämmöisen niin kuin kustannusrakenteen sopeuttamisessa tähän uuteen tilanteeseen. Jotain tämän tyylistä huttua siinä todettiin. Eli siis toinen Sitra ihan suoraan otti myöskin sen kannalta oikeastaan tämä kuntien palvelujen rakenneuudistus, eli siis reaalinen leikkaaminen on hyvä juttu. Ja se on minusta tässä vielä niin kuin kummallisempi. Että kyllähän mä tietysti tiedän, että hyvin suuri osa eduskunnasta on juuri tätä mieltä, mutta silti tämä eduskunnan alainen laitos niin toivoisi, että jotenkin niin kuin vähän
puolueettomammin suhtautuisi tästä asiasta käytävään keskusteluun. Siis tätä uhkausta on hankala ottaa ihan täysin vakavastikaan kaikilta osin suoraan sanottuna, että jotenkin niin absurdi juttuhan tämä on, että siis tottakai ollaan jatkamassa toimintaa, ei siis jos Sitra tästä vetää meidät oikeuteen, niin hieno homma, raastuvassa tavataan, mutta että kyllä se jotenkin niinku, se jutunne tulee kyllä häviämään aika raskaasti.